Jäniskevennys, se on siinä kanssa Wernerin. Rinteessä kiinä on säännöt tärkeät. Ne kun tunnet, se on siinä se on. Hei Werneri, on minä tässä teidän kaveri, kun olette hiihtämässä. Vinkit kyllä löytyy joka pulman ohje multa ja siinä se on. Jäniskevennys, se on siinä kanssa Wernerin. Rinteessä kiinä on säännöt tärkeät. Ne kun tunnet, se on siinä se on. Raakaporkkana on herkku. Werneri on ainutlaatuinen hiihdonopettaja. Jänis, joka asuu pienoisessa hiihtomajassa, metsän siineksessä, salaisessa paikassa, aivan laskettelukeskuksen lähellä. Werneri käy lähes joka päivä Rinteessä. Hän jää kotiin vain erittäin harvinaisina päivinä. Tänään hän on luvannut opettaa hyvälle ystävälleen Simo Sudelle, miten oppia hyväksi laskijaksi. Voi, miten ihana aamu. Tänään toimin Simon hiihdon opettaja. Ai, kylläpä tekee hyvää venytellä, nam. Ja nyt rinteeseen. Simo on ensimmäistä kertaa Rinteessä, eikä ole ollenkaan selvillä, miten mäessä tulee toimia. Voi hyvä Simo, millä järjellä, mitkä laudat nuovat, mieti nyt vähän heika moi. Eihän mulla oo muita. Laskeminen on hienointa ja turvallista oikein säädetyillä ja tarkistetuilla välineillä. Niinpä kaverukset lähtevät vuokraamaan huolletut ja Simoa varten valitut välineet. No niin, täältä me saamme sinulle oikein säädetyt välineet helposti, hip heijaa. Meeks mä tohon tiskille? Juu, rohkeasti vain sinne, ala mennä. Sudelle pitäisi saada välineitä. Jep. Mulla on tassun koko kohtalaisen iso. Näkisit mun iskän jalan. Tuosta. Nyt on Sudella näytön paikka. Oho. Heitsiliput on ostettu ja välineet tarkistettu, joo. On se vaan harmi, ettei sinun iso päähäsi ollut kypärää. Harmi. Werneri on hyvin selvillä, ettei jonossa saa etuilla. Mutta Simon laita on toisin. Werneri, eihän tää jono liiku yhtään mihinkään. Mähän en mitään jaksa odotella. Hei, et mene sinne, Simo. Ala nyt tänne, hei Simo. Jono perään. Werneri tietää, että hissinostot onnistuvat hienosti, kun antaa suksien vain luistaa suoraan ylöspäin. Etuileva Simo joutui vielä jonon perään odottamaan omaa vuoroaan. Morjens, Susi. Täällä se etuilija vielä jonottelee. Jatketaanko yhdessä etuilematta, Jouko? Werneri haluaa Simon ymmärtävän laskea rauhassa ja riittävän etäällä muista. No niin, kun nyt lähdetään laskemaan, on tärkeintä, että lasket mutkittelee mäkeävät siutsui-vaan. Ei mitään nössöilyä. Syöksymällä saa parhaat kyllä. Ei missään tapauksessa, ymmärrätkö? Ei mitään syöksulaskua. Katso itseäsi peilistä. Olet amatöörimäinen kypäräpää. Hei, ei me olla täällä muita arvostelemassa, hei. Nyt lopetat sen koheltamisen. Katos, riittävä etäisyys estää tämmöiset törmäilyt, eikö vain, Jouko? Jaha. Ehkä sitten niin.
Nyt riittää se leikki. Se on kuule vaarallista. Vai mitä hä? Joo. Simon holtiton käytös panee Wernerin opettajataidot lujille, mutta Werneri on päättänyt opettaa Simon hiihtämään. Kyllä se Simokin vielä oppii, kun hän muistaa harjoitella ja kuunnella mitä sanotaan. Niin se on. Vai kumpa Simo malttaisi nyt laskea rauhassa omien taitojensa mukaan niin kuin pitää? Simon kannattaisi todella alkaa kuunnella Wernerin neuvoja. Liian suuret haasteet ovat aivan turhaa koitosta tässä vaiheessa. Werneri, meikä näyttää mallia. Katso! Voi. Kaverista pidetään aina huolta. Jos jotain sattuu, pitää pyytää rohkeasti apua. Niin se on, muistakaa tämä joo. Sudella kävi taas moukan tuuri. Jalka vain hieman venähti, eikä sattunut mitään pahempaa. Eikös huomenna voitais mennä kuitenkin uudestaan? Nähdään viimeistään huomenna rinteessä. Hei hei! Hei hei! Jäniskevennys, se on siinä kanssa Wernerin. Rinteessä kiinä on säännöt tärkeät. Ne kun tunnet, se on siinä se on. Hei Werneri, on minä tässä teidän kaveri, kun ootte hiihtämässä. Vinkit kyllä löytyy joka pulman ohje multa ja siinä se on. Jäniskevennys, se on siinä kanssa Wernerin. Rinteessä kiinä on säännöt tärkeät. Ne kun tunnet, se on siinä